Kiitos kaikille. Kiitos. Mä, tässä on tämmöset magneetti. Kato. Voi hitto, tää onkin aika hyvä. Nyt tässä ei oo akkuu enää paljon. Akkuu ei oo paljon jäljellä ja... Akkua ei ole paljon jäljellä. Joten kamera kuvaa sen verran, mitä se sallii. Jätetään se korkeampien voimien käsiin. Nyt on selvitty. Heräsin joskus 12.40 yöllä. Sitten yritin siinä vissiin 8 tuntia katkonaista. Mutta ei se, siis mä olen itse aiheuttanut tämän kaiken tällä kahvilla ja Diablon pelaamisella, mutta yksi mun sairaimmista haaveista on, että te ette nyt ymmärrä mua. Te ajattelette, että mä oon, mikä olisi hyvä sana? Te ette nyt ymmärrä mua, te ajattelette, että mä oon pehmeä ja mitään kestämätön. Mutta sit kun teille tulee ikää, niin mä oon jo. Sitten te ajattelette, että kyllä mä nyt ehkä näenkin vähän enemmän, että mistä se oikein puhuu, kun elämä oli. Arkinen taaperuskin oli niin raskasta. Mitä tässä? Muistakaa varautua siihen, että kamera menee kiinni, kun se menee. Meinasin vaan puhua. En mä haluis enää puhua 80-luvusta arkajaloista ja näistä vanhoista leffoista ja videovuokraamoista, mutta kun se on ainoa, mitä mulla on jäljellä. Jos mä niinku valitsen, että olisi jotain. Ei perkele. Jos olisi jotain parempaa, niin ainoastaan lapsuuden seikkailut tulee mieleen. Ja kato, kun enhän mä voi sitäkään tietää, että kuinka kurjaa setaperus on ollut. Mutta ainakin meillä on etunamme se, että nyt voi sentään sen nostalgian linssin vääristymän kautta tarkastella sitä asiaa myönteisemmässä valossa, niin ei tarvii sentään siitä ulista, että olisi ollut jotenkin kauheata. Vaan nyt voidaan olla hyvissä fiiliksissä. Entisaikojen videovuokraamoista. Enkä ole edes ottanut viinaa, pitäisköhän. Mulla on nyt mennyt vähän tää tilanne silleen pahaksi, kun mä yöllä aina säpsähtelen ja sit kestää kauhean pitkään, että pääsee nukkumaan. Ja melkein sitä oikein kammoksuu nukkumista. Kun tietää, että se on, tulee olemaan taas varsinainen farssi. Ei pysty nukkumaan. Sateiset seikkailun päivät taakse jäivät, puhun siis lapsuudestani. Muistan aina, kun meidän biologian opettajalla, silloin oli semmoinen kauhean jämpti ote. Eli olisiko ollut vuosi 94. Hän oli tavallaan siinä vaiheessa jo iäkkäämpi opettaja. Vanhempaa sukupolvea. Ja jatko puuhastelua varmaan vielä seuraavat 20 vuotta siitäkin eteenpäin. Että oli semmoinen. Ja mä en tietenkään oppinut hänen alaisuudessaan, mutta en mä itse oppinut tietenkään kenenkään alaisuudessa juuri mitään. Näitä
oppiaineita, mitä koulussa tarjoiltiin. Nykyäänkin mä tiedän vaan, että minä vuonna joku transebiisi on julkaistu ja millä levymerkillä. Mutta biologiaa ja maantietoa hän siis opetti. Ja välillä me lähdettiin sellaiselle sieniseikkailulle. Tai oikeastaan, mä muistan, ehkä niin kuin eniten mulla on jäänyt mieleen just se, kun hän laittoi nokkosen, oliko se kielen alle vai miten se laittoi, että tämä kyllä pistää meitä ihoon, mutta sitten jos laitat nokkosen suuhun, niin se suun limakalvot tai kuolla jotenkin neutralisoi sen. Älkää siteeratko minua. Ja kaikkihan me aina vähän hihiteltiin sitten, että omalaatuinen tyyppi oli kyseessä, vaikka tässä ei siis ole mitään omalaatusta, mutta 14-vuotiaana herkästi tuli sillä tavalla ajateltua. Niin kyllä se vähän niin kuin mua kiinnostaa, mitä tapahtuisi, jos pääsis nykyään biologia- maantietotunnille näillä aivoilla, mutta mulla on nykyään tietysti semmoiset niin kuin pumpusta ottaa hermostuneet aivot ja kehot. Että tuskin se siitä etenisi yhtään mihinkään. Entistä paskempaa suuntaan varmaan menisi. Mut niin kirjan kirjoittamisesta vielä sen verran, että tosi ärsyttävää, kun ei keksi muuta kuin, että olipa kerran, tai että synnyin silloin ja silloin, ja hän oli semmoinen mies. Ja jos on, niin kuin, mä haluaisin liittää siihen just jotain yliluonnollisia elementtejä. Silleen on olemassa tarinoita, missä just paetaan niin kuin päänsisäiseen maailmaan. Vaikkapa Pan's Labyrinth on hyvä esimerkki siitä elokuvateollisuudessa. Niin ei se olisi mitään uutta. Mutta mitä jos noi pääsisäiset mielenmaisemat elokuvateollisuudessa, niin jos ne onkin lähtöisin aidosta ahdingosta? Koska kyllähän sitä haluaa paeta, tai minä haluan, ja sen takia on mielikuvituksessa ollut kaikenlaisia työkaluja tai oikeastaan maailmoja, mutta nyttemmin se on jäänyt sitten vähän taka-alalle, tai oikeastaan nykyään tämä on enää vain semmoinen hyvin lihallinen, kuluttava kamppailu omien pelkojen ja uupumuksien seurassa. Että siinä mielessä, joo, pakeneminen kiinnostaa. Pitäisi jaksaa siivota tämä asunto ja muutenkin tsempata. Nyt on ollut pahat tilanteet. Niin aina. Mä näin taas Marvel Lego kalenterin tuolla Prismassa. Tavallaan jos alkaisi hyvissä ajoin kuvaamaan, niin voisi edes pari kuvata silleen, mutta en mä tiedä, saisinko mä silti aikataulutettua tai löytäisinkö mä itsestäni jaksamista sen joulukalenterin kuvaamiseen. Ja se olisi niin kuin mukava asia saada aikaiseksi, mutta näistä asioista on pakko alkaa sori, mä haluaisin vaan olla oma itteni, enkä tämmönen höpöttäjä ja huolehtija. Miksei voi olla ottaa rennosta? Mä en oikein ymmärrä enää tätä. Tai mistään mitään enää.
Pitää niinku vaan pötköä, ai niin vitsi, kosteushoidettakin pitäisi laittaa, kun rupeaa taas. Rupeaa taas naama hilseilemään, jos... Mutta se olisi tavallaan aika jännä semmoinen kirjallisuuden, tai nyt et kamera sitten lopeta kuvaamista, kun tulee niinkin jännä juttu kuin omenan kuoriminen. Jos kirjan voisikin tehdä semmoisesta aiheesta kuin kaikki ei-todellisuuspaut, mutta nämä asiat, millä mä oon yrittänyt itteeni piristää aina, että kyllä sä vielä jaksat. Ei, en mä pysty tähän. Ei se näy. Kyllä sä vielä jaksat ja sitten ei jaksa kuitenkaan enää. Kaikki mantrat on niin loppuun käytetty. Ja innostumiset. Jäljellä on vaan se lihallinen kamppailu. Ja psyykkinen tietenkin kanssa, mutta kyllä mä vähän koen sitä helpotusta niin kuin psyykkisen kamppailun vähenemisessä, kun on jo niin loppuun palannut, että kaikkein pahimmat räpiköinnit kyllä välttyy, mutta pahimmat räpiköinnit kyllä laimenee. Mutta sitten tämmöinen turta unenomaisuus on jäljellä. Se on tietenkin valitettavaa, mutta väistämätöntä tällaisella elämäntyylillä. Milloinkohan tästä kämpästä alkaa lähteä toi elämänhallinta silleen kunnolla, että jonain päivänä mä en enää nostakaan niitä omenankuoria. Mulla nytkin kämpä kyllä vähän retkottaa, mutta totta kai ei niistä saisi puhua, kun mulla on itselläni jotain siivousrutiineja. Kaikilla ei ole niitäkään, joten ei saisi tituleerata itseään millään tavalla, kun ihmisillä on aina asiat, kamppailevat eri asioiden kanssa kuin minä ja vahvemmin ja syvemmin. Sen takia ei saisi tituleerata itseään määrätyillä asioilla. On. Tässä tää omena. Mun pitää jossain vaiheessa tiskata ja ryhdistäytyä. Mut mä en tiedä. Mua kiinnostaa vaan tyhjyyteen huijottaminen. Ei oo silleen ryhdistäytymisestä ollut kauheasti. Tyhjyyteen tuijottaminen ja olemassa olevat jännitteet, siitä koostuu elämäni virta. Syöttekö te yleensä tuon keskustan miinus noi siemenet, että onko tää nyt tuhlaamista? Maistuupa muuten hyvältä. Ehkä tomaatti ja omena on mulle ne mieluisimmat. Muutoin joku... Kato, kyllähän siinä vähän on semmoistakin... En mä nyt kauheasti suklaastakaan, sehän on semmoinen hirveä. Jos ajatellaan suklaata, niin se on semmoinen kunnon demoni. Tai mä oon tehnyt siitä, kun mä teen kaikesta aina ongelman itselleni, niin... Mut omena, niin tässä ei tule semmoinen olo, että syön tätä väkisin, koska tämä on terveellistä ja tätä kuuluu syödä. Tai no tulee tästä nyt vähän semmoinen olo, mutta...
Ehkä omena ja tomaatti on mulle semmoset, mitkä tökkii kaikkein vähiten. Ja ei muuta kuin omppusuklaata naamaa ja... lattialle pötköttelemään. Ei saa kato koskea käsillä kuin pleikkarikädet. Ei saa tuhria pleikkarikäsiä omenaan. Mutta tämänmoinen video tällä kertaa. Meistä tuli tämmösiä ihmisiä. Ja kaiketi mä halusin vaan toivottaa voimia teille alkavaan päivään ja katsotaan miten hommat lähtee eteenpäin tässä. Ei muuta kuin... Olisiko se tässä tämä päivän show? Ja sitten ei muuta kuin rauhallisilla mielin eteenpäin ja omenaa naamioon. Tämmöstä. Moi moi!